Terve, me ollaan täällä kokoomusvisteellä nyt ja täältä löytyy hyviä ehdokkaita. Kuka sä oot ja missä sä oot? Martti Markkanen Luhangasta, numero 22. No mikäs Luhankaan kuuluu, mikä on tärkeää? No me ollaan kaikki eläköityneen kunta. Joo. Ja siihen ratkaisu ei ole se, että kunta säilyy itsenäisenä, vaan pitää olla voimaa tuottaa ne palvelut laajemmalla porukalla. Okay. Se on keskeinen viesti. Mikäs, onko teillä numerot saatu jo? 22 on mun numero. Ja sano vielä nimi. Martti Markkanen. Hyvä.